Moi ja tervetuloa uuden Food Draft Glory-jakson pariin. Taas mennään ja kokeillaan nyt saada Bundesliga-tots ihan oikeesti. Tämä on mun kolmas Food Draft Bundesliga-tots siihen aikaan. Ja mä en sanonut yhtään Bundesliga-tots siihen draftiin, niin kuin ihan käsittämätöntä. Jotenkin mä en vaan niin kuin fiilaa, mitä niin ei nykyään niin kuin droppailee totseja niin kuin draftit. Jotenkin tuntuu, että nyt on ainakin mulla niin kuin aika vähän. Joka tapauksessa, jos et vielä uusi täällä kanavalla, niin tilaa myös kanava tosta alta. Ja pistä tähän videoon peukku, 500 tykkäystä tähän videoon, niin se olisi aivan super mahtavaa. Ja jos me sitten viime Food Draft-jakso, missä me dominoitiin rolleilla ja Messillä molempien Striker-versioilla oli muun muassa Tots-rolle ja saatiin myös hyvät palkinnot, niin se löytyy myöskin linkki videon kuvauksesta siihen jaksoon ja koko Foodcraft-soittolistaan niin ikään. Otetaan tänään formaksi. Mä oon näitten, nyt tuli muuten hyvät vaihdot. 4-2 on ihan solidi myöskin, 5-2-2-1, no ei ehkä niinkään, mutta näistä jompikumpi. Ja vastaus on tänään, otetaan 4-3-1-2, tuohon Kamikse Tots-Royce olisi aivan supermahtavaa. Mä oon tietenkin tosi paljon tosiaan niinku superlatiiveja, aivan supermahtavaa, en mä tiedä, kaikki on supermahtavaa ja näin. Tässä on kuitenkin kaput ja nää ei oo supermahtavaa, sanotaanko näin. On Bundesligaa Müller, mutta ei Müllerin totse, joten ei kiitos. Otetaan Hazard, koska se tuo tänne niinku penkille, niin se voi olla tuolla sitten, koska joku Özil tai Silva, niiden normikortit, Dybala on ihan ok, mutta ei se jotenkin nyt natsaa tänään. Tots Leva Batshua tai vastaava, ei. Bundesliga tulee vaan niinku Gomez ja Stindl, tällaista niinku ei niin hyvää settiä. Sitten on Sadio Manen synttärikorttia ja Kosta. Mä otan Kostan ton Man of the Match-kortin, toista strikeria tähän näin. No nyt tulee sitä vähän parempaa, Man of the Match Müller. Mä nyt otan sen vastaan joo, mut siis esim. Wernerkin. Miksi sä ei tarjot mulle sen normikorttia, kun siitä on niinku tots saatavilla? Mä en tiedä. Mä niinku olisin nauttia uusilla Bundesliga-totsilla. Hei! Siis katsooko joku tuolta niinku jostain, onks tää joku piilokamera? Siis en mä voi uskoa. Royce. Me saatiin Roycen cam-kortti ja tää on ihan väärä Royce. James, siit on tots, tää on ihan väärä James. Niinku, siis en mä tiedä mitä sanoa tähän. Otanko mä tän Roycen? Tääkin on varmaan kova lappu, mutta sitten mä voin ottaa tots Roycea. No mä otan nyt kuitenkin tämän, koska en mä usko tots Roycen kuitenkaan. Ei herra jesta, siis EA trollilevel on niinku 1000. Tots Goretzka kun tulis, varmaan saadaan Goretzkas tullut kans PT-kortti, niin joko se tai sen informi tai joku vastaava, mutta ei ainakaan totsi varmaan tähän draftiin. Otetaan kuitenkin tänne PTG-hieko. Ihan jees. Toka CM, Mario Götze, no se ei oo ihan jees, sori nyt vaan. Keitasta on totsia, mutta te tiedätte jo, että onko tässä, tai siis niin kuin sanomattakin selvää, että sitä ei tullut valinnaksi. Otetaan, kumpi mä otetaan? Kun mä oon kahden vaiheella sen takia, että mä otan Parejo. En mä halua tämmöistä kumpaakaan, okei? Okay? Keitaan sen takia, että sit on kuitenkin se tots niin kuin pikkirikkinen chanssi. Ja sitten, otetaan tänne tää Delaney. En mä tiedä, mitä tuota kullaus on, mutta kuitenkin tanskalainen kaveri. Bundesligaa lisää, okei. Okay. Meillä on ihan ok pelaajia ja nolla totsia. Ei siis mitään uutta auringon alla. No sieltä tulee eka tots Filipe Luis, kyllä. Se on, itse asiassa mä en oo pelannut sillä vielä. Näyttää kyllä hyvältä LBltä. Mä tykkään ihan normi Filipe Luistakin tässä pelissä. Jotenkin, niin kuin mä puhun ennenkin, Filipe Luisin normikortista asioita mitenkään älyttömän hyviä, mutta se vaan pelaa hyvin. Niin mä voin kuvitella, että tää tots on niinku loistava in-game. Joten siitä valittu, siitä sitten ensimmäistä topparia. Tähän ei ainakaan tuu totsia, tulee hopeita itse asiassa. Olis Toivio, toppari Toivio. Ja otanko mä sen, kun meillä olisi nyt Bundesligakin tässä tarjolla, Ramalio. Sori hei, ehkä mä triggeroin joitain, mutta mä en ota toppari Toivio tänään. Sillä mä pelaan sit niinku taas, kun tulee kohta uutta Suomi-jaksoa, kun mä teen tosta Tots Radetskista videoa, niin sit tulee kyllä Toiviolla gameplaytä, mutta tänään ei kuitenkaan taida tulla. Toka toppari, wants to watch Inigo Martinez. Otetaanko me se? Voitais ottaa vasemmaksi toppariksi. Ihan ok, ei nyt mikään superhyvä. Meillä oli viime draftissakin Martinez, ja jos joku tietää, että millä pelipaikassa viime draftissa on, niin kerro kommenteissa. Ja te, jotka ette tiedä vielä, niin ette ole nähnyt viime jaksoa, joten tsekatkaa se. Niin kuin mä sanoin, linkki on videon kuvauksessa. Mut joo, sitten RP:tä, Totskimmi olisi huikeeta, ja ei. Atspiliketta on kiva kortti, mutta ei niin kivat linkit tähän draftiin. Mutta ei tässä ole mitään linkkaa, vaan Semedo Roberto. Meillä on Tanska ja Brasilia. Otetaan toi Atspi, kuitenkin rating, ja onhan tossa toi Spanski-linkkikin Thiagoon. En usko, että mä tuun sitä käyttämään, mutta ei se mahdoton ajatus kuitenkaan ole. Noin. No olisi meillä ollut toi Brassi-linkki jo niin kuin tähän kaveriin, toi Brassi RP, mutta en mä usko, että tää on kuitenkaan avauksessa, tai jos on, niin sit menee kyllä huonosti, totta puhuen.
Parikin kovaa veskaa. Ja Toty De Gea itseasiassa linkkaankin jo Inigo Martins. Vaikka De Gea olisi 7-kemiällä, niin te tiedätte, aivan huikea veska. Et kyllä nyt Courtois saa jäädä niin kotiin itkemään, nimittäin De Gea on kaveri, joka menee mun tiimiin. Tällainen avaus tällä hetkellä. Paljon on vielä parannettavaa, että 91 kemistä. Otetaan oikeastaan vaihtopuolesta. Me tarvitaan toinen parempi toppari ja RP. Okei, ei tullut kumpaakaan sellaista, mitä mä olisin halunnut. Cuadrado, joo, kova kortti. Ja mielenkiintoinen niin kuin informi. Inform RP on virtaiset skillit. Ja itse asiassa... Mä valitsen sen myöskin. Ei tuossa ollut mitään. Come on, tähän jotain hyvää. Please EA, please. Bundesliga, mikä on vaikeeta ymmärtää? Christensen tosi linkkaa. Se linkkaa tohon tanskalaisen kaveriin, plus se linkkaa Atspiin, plus se linkkaa De Geaan. Itse asiassa aika jännällä tavalla tää Christensen on yllättävänkin hyvä tähän. Atspi fullkemille, De Gea fullkemille. Mä en tällaista twistiä odottanut tähän draftiin, mutta jännästi nämä vaan linkit menee. Mutta hei, Christensen tästä näin, set sitten vaan toppariksi, niin se on plus 6 kemistriä noin. Ja tämmönen kolme liiga hybridi, La Ligaa, Bundesligaa, Valioliigaa. Hei, ei tää ollenkaan Pekkaa pahempi. Tähän menisi edelleenkin joku parempi, että ei tää boostaa Christensenin kemiaa kuitenkaan millään tavalla. Vaikka se olisikin punainen linkki, niin se olisi ihan fine. Mut ihan kiva toi Christensen Atspi-linkki. Mä en usko, että Atspi tuossa avauksessa onkaan tolla tavalla, mutta hei. Näin se draft vaan yllättää. Nyt kun yllättäisi niinku Bundesliga totsi, se olisi niinku jees. Mutta se on kaikkia muita liigoja, tots Eriksen. Toki en mä halua valittaa, se näyttää kovalta kortilta. Tosin, eiku niin, totta, sehän menee oikeeksi CM-ksikin. Tai se menisi jopa mä en ole varmaan mille paikalle kannattaa laittaa. Mulla on tota Tanska-teemaakin, niinku Christensen ja Delani. Nyt pitää koko ajan niinku lausua se, mitä mä en osaa lausua. Joo, otetaan Eriksen Iniesta, respect, mutta ei se tähän draftimme kuitenkaan. Ainakaan toi versio, eli siitä sitten, jos se laittaa tuohon, se on -1, tuohon -4. Eli ehdottomasti tähän sitten, noin. Eli keskikenttä Pareho, Thiago ja Eriksen. Tässä kun olisi vielä Tots Pareho, niin ai että mikä keskikenttä. Vähän ehkä hyökkäävä keskikenttä tosiaan, Thiago, mä en tiedä, onko se ideaali. Se linkkaa hyvin tähän draftiin, mutta joku... Tots Javi Martínez olisi parempi tuossa keskellä, se on niinku fyysinen kaveri, osaa puolustaa, se niinku Eriksen menee vähän ylemmässä niinku silleen muutenkin. Inform Lamelaa, Kasti, Jeho, Velaa, okei, onko näistä millekään käyttöä, ei pahemmin. Valitaan vaikka Inform Lamela, joo, noin. Ja tähän tulee jotain hyvää pelaajaa, no joo, tulee. Eli Team of the Year Ronaldo, kyllä, kiitos. Noin, siitä niin, ja sitten otetaan oikeastaan vaihtoveska. Tähän nyt tuskin tulee mitään, tai ei oikein voi tulla parempaa, mutta katsotaan nyt kuitenkin. Tots Kurtua tulee, fair enough. Ja se itse, joo, ei se boostaisi enää kemiä, koska itse asiassa laskisi kemiä. Ei olisi Inigo enää, joo. Mut siis ratinginsä puolesta kiva veska kuitenkin. Reina ei enää ikinä, se oli viime draftissa niin hirveä veska, että ei enää ikinä Reinaa mielellään. Vielä 5 valintaa valitsematta. Edelleen puuttuu Bundesliga, nyt on sitä muuten tullut totseja, mutta missä on Bundesliga, saako niitä tästä draftiin, niin kuin mä en tiedä. Mitä me tänne otetaan, Santi Cazorla, onko sillä käyttöä, se tossa keski-CM-nä, voisiko se jopa toimia, onko täällä, eikö täällä ollut Hailoa, oli. En mä tiedä, Aleksandro, ei mikään, otetaan Cazorla. Jos se laittaa tohon, niin se on sama, eli ei todellakaan. Lähinnä vaan testasi, ei siinä mitään menettänyt käytännössä. Sitten Inform Mario Gasparia, Abrahamin Man of the Matchia, otetaan niin Gaspar. Otetaan se vaihtopenkille näin ikään, ja vielä 3 valintaa tekemättä, please, Bundesliga, totsia odotellas, Dele Alli tulee tänne, Pelle Palli, Dele Alli, onko tää avauksen kamaa vai vaihtokamaa, en oo varma. Otetaan se nyt kuitenkin joka tapauksessa, jos laittaa tohon, se on -4, jos vaihtaa noita, se on edelleen -4. Mä vaan tykkään Dele Allista paljon enemmän, mä en tiedä, onko Thiago tähän rooliin oikein sopiva. Jos mun keskikenttä on Pareho, mä en oo varma. Tiedättekö, mä en oo nyt yhtään varma. 4 kemiä on toki jonkin verran. Mut ei se mikä maailmanloppu, jos tolleen niinku vähentäis kuitenkin. Eihän tää vähennä niinku kenenkään dramaattisesti, että edelleen kaikki on vähintään 7:lla. Ja joo, Alillakin on high medium, mä tiedän sen, mutta se on sitä fyysisempi ja tälleen. Jotenkin mä vaan näkisin Alin tossa paljon mieluummin kuin Thiago. En mä oikein hirveesti dikkaa Thiagosta tässä pelissä. Se ei ole mikään hirveän spektakkelimainen. Viime vuoden Thiagon Tots, se on ihan asia, se oli huikea kortti. Toka vika valinta, Inform Kroosia. No itse asiassa menisiköhän se CM-ksi, se voisi jopa toimiakin. Linkkaa Roisiin, Parehoon, Inigo Martinezin. Katsotaan miten käy, kun laittaa Kroosin. Eli joo, olisi voinut Tots Kroski tulla, mutta mennään tällä. Ja se on +4 jälkeen, eli toi toimii vielä paremmin, nimittäin Kroos on
No ei sekään mikään paras puolustama, mutta se on kuitenkin fyysisempi selkeästi, kun jotenkin Cross tuntuu niinku aika fyysiseltä tässä pelissä. Niinku se ei mikään lyhyin CM ja tälleen. Jotenkin niinku Thiago on vaan 5'9" ja tälleen. Elikkä alisit vaihtopenkille. Otetaan nyt Thiagokin tohon Lamelan tilalle. 90 rating, 96 chemistry. Ja viimeinen valinta lähtee tästä. Tähän tuntuu hyvä. Please Bundesliga tots. Ei mut Ruudhulit. Oi oi oi. Sieltä vikas valintasta Ruudhulit. Ekaa kertaa vissiin Hulitin Prime Draftissa. En mä sitä miksi mä tuotan. Mulla on se niinku silleen ihan niinku mä omistan Ruudhulitin Prime. Teitä mitenkään niin erikoinen kortti mulle on niinku testistä näin, mutta se menee tonne vasemmaksi hyökkäjäksi, boostaa Müllerin kemistriä ja onhan tää nyt kova silti, ihan pirun kova. Ja toi CF on kiva pelipaikka, että voi pelottaa niinku sekä Käminä että Kärjäs hyvällä kemillä. Tänä se on meidän strikeri, tähän niinku statsiapuolista voi pelottaa niinku missä vaan ja voin ihan kokemukset myöskin sanoa, että tää toimii missä vaan niinku. No okei, Veskanen on kokeillu, enkä kyllä topparinakaan, jos ihan, enkä laitapakkinakaan joo, mutta kyllä se toimisi sielläkin varmaan, mut joo. Hulit tosta noin, Hulit gang, ja siitä sitten näin ikään. Full chemistry, tervetuloa, 190 food drafti. On aika kova jengi mun mielestä, 3 totsia, Kurtua, Eriksen ja Filippo olisi toki vaan 2 on avauksessa, mut kuitenkin. Kosta ei mahu edes, kyllä se mahtuu vaihtopenkiltä, otetaan Gaspar pois. Joo, 191 tää vissiin ei oo. Ja vaikka olisikin, ei se mun, on se 191. 191 tää vissiin ei oo. Kyllä se vaan on. 191 mun toinen 191 food drafti. Eka oli tosin paljon hienompi saavutus silloin niinku totsia lähimailkaa saatavilla, että koska se tuli se video, mä nopeasti kun mulla on tossa kuitenkin tubekin auki, niin kirjoitan 191 food draft snipuks. Niin mitä milloin on tullut se video? 2 kuukautta sitten näyttää tossa, ja koska se tuli? Se tuli helmikuussa 25. päivä, eli sit on melkein 3 kuukautta jo. Eli mä sain silloin 191 food draft. Se oli aika kova niin kuin saavutus, nyt silleen aika basic, mutta silti kova rating ja kova jengi. Joo, tosta vielä manageria pöytään. Arvioittaa food drafti rankingilla 1-5 kommentteihin vaan sinne niin tulemaan. Mikäs manageri on fiksui vai onko tässä mitään väliä, kun ei ole Valioliiga? Kauttaako La Liga mitään? Se ottaa Kroosia. Niin, ja tää ottaa kans Kroosia. Mutta tää on sentään Reo manageri. Otetaan tää. Noi. Kyllä. Ja 191, niin kuin sanoinkin jo. Ja nopea vielä instructionit kondikseen. Tuleeko tästä 3. food draft voitto putkeen? Toivottavasti. Ainakin tavoite on, että niin kova vaihtopenki, kova avaus. Ja Hulit ennen kaikkea, se voittaa pelejä yksinä. Mutta tästä vielä kuitenkin laitapakit stay back while attacking. CM kaikille stay back. Sitten Cammy stay forward ja hyökkäät get in behind ja press backline, noin. Mä dikkaan tästä hyökkäyksestä niinku Müller, Cam Royce, ei tietenkään Tots, mutta Informi sitten Prime Hulit. Toimii todennäköisesti ainakin. Seuraavaksi lähdetään siikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajan tuli tässä on 4-3-1-2, Toti Kaneä, Tots Eriksen, Alba sekä toi Kielini, sitten Inform Aguero, Inform Isco ja Kroosia, Modricin normikortti, Bartra, Reina sekä Carvajal. Ihan ok, tai tosi kova 191 retteritiimi, niin kuin meilläkin oli. Sama rating tosissaan kiinni, ja niin eipä kai siinä muuta, kun laitetaan gameplay pyörimään ja katsotaan, että miten käy. Elikkä ei olla mitenkään hyvin, päästetään kulmasta 5 minuutin kohdalla jo maali. Ja Harry Kane totta kai maalintekijänä, se on se kunnon maalitykki. Ja sit toi iskee jopa 2 ollenkin aika nopeasti ton ekan maalin jälkeen, että huono startti, eli se toinen maali tulee tässä näin. Sieltä löytyy takatolpalta niin olisiko toi nyt ollut Eriksen, joka sen viimeistä. Vai olisiko Aguero joo? Aguero kyllä. Sitten mä pyysinkin paussin luovutin, no ei, vaan tein vaan vaihtoa yksinkertaisesti. Eli mitä mä tein, niin te näettekin tässä, mut siis mä tosissaan laitoin Hulitin Camiksi. Ja sitten mä heitin Müllerin CM, koska jotenkin tuntui vaan, että ei toi niinku toi Parejo, Kroos, Eriksen keskikenttä vaan niinku todettu, mutta se kopas vasta niinku enemmän sitä niinku high-tyyppistä pelaajaa, joka osaa juosta, ja Müller on sen tyyppinen pelaaja, niin Parejo pois sinne kärkeen toti rolle, ja Johan alkoi niinku vähän enemmän tulostakin tulla, eli tästä tulee 2-1-kaavan Atspilke, että kuljettaa takatolpalla Hulit, ja siitä 2-1 helppo viimeistellä, ei siinä, ja niin tuli vaan mieleen muuta tästä draftista, että taas kerran tuntuu se, missä me on ainakin puhuttu drafteissa, että niinku tuntuu olevan niin, että jos sä saat hyvän avausveskan, niin myöskin vaihtoveska on hyvä. Nimittäin tänään meillä on niinku avausveska Toti Dehea, niin totta kai vaihtoveska on Tots Kurtua, että niinku 97 ja 94 overall veskat. Mä en tiedä, siinä on mitään järkeä, että niinku ei tarvitse joko 2 tai jollakin hyvä veskaa, niin kuitenkin ihan outo systeemi. Mutta musta tuntuu, että tossa on aika paljonkin perää nimittäin, aika usein näin tulee ja niin moni on myöskin teistä kommentoinut niin samaa juttua, että olette huomannut, että näin se yleensä myöskin draftissa menee, ei nyt ehkä ihan aina, mutta aika usein kuitenkin. Kuitenkin noin vaihdot Jeesus aika paljon, sain sitten peli haltuun ja Roissiskin tässä 3-2 eka kertaa olla johdossa.
Ja tota, no, niin siitä sitten tulee 4-2 maali, hulit pelasi tota, no, niin Roisille. Rois ja Rolle loistava hyökkäyskaksikko, Rois läpi, siitä vaan voimalla pallo maaliin 4-2. Tämä oli aika sama story kuin viime draftissa ekassa pelissä. Siinkin oli häviöllä 2-0. Sitten kuitenkin otin peli haltuun, niin, mutta ei missään myös mikään selvä peli vielä. Toi tulee niin yhden maalin päähän jälleen kerran. Eli sieltä Aguero pelaa tota noin Diniulle. Diniu heittää tota noin aika näitä viimeistelyjä. Ei siinä De Gea voi mitään muuta kuin nostaa kädet pystyyn, todella, että pallo meni maaliin. Mutta joka tapauksessa peli päättyy 4-3, eli voitto kotiin. Ei mikään ylivoimainen voitto, mutta riittävä kuitenkin. Edetään toiseen matsiin ja tota noin, niin eipä kai siinä. Itse drafti meillä oli kyllä niinku jees, että sen pikkeen voi laittaa niinku mitään ainakaan. Mutta kuitenkin, toka vastustusuoja tässä on Tots Messi sekä suoras huikea Barsan kaksi, kun sitten on Kroosia, Vaskesia, Kevinia, Mane, Valencia, Tots Atspi, Mustafi, toi Marcos Alonso ja Loris taisi olla maalissa toi Group Stage-versio. Kyllä. Ja tota no, niin meidän johdutaan tästä heti alussa, Ruud Hulit iskee maali, mikäs sen parempaa. Mä aloitin silleen, että Hulit kärjessä, mutta sit jos tarvitsi tehdä muutoksia, sitten mä tiputin Hulitin kämiksi. Mä en oikein tiedä, mikä on teidän mielestä tämän, jos te täällä Prime Hulitilla pelaa, ehkä omistatte jopa, tai sitten ainakin draftissa olette ehkä päästy kokeilemaan. Mikä on teidän mielestä tämän Prime Hulitin paras peli, kertokaa kommenteissa, koska mä en oikein osaa sanoa, se ei ole ainakaan strikeri kyllä missä. Se on huikea strikerikin, mutta se on mielestäni paras pelipaikka. Mä sanoisin itse, että se on joko Cam tai CM, mutta näiden kahden vaiheella mä en osaa sanoa kumpi, koska mullahan on niinku itellä myöskin tää Prime Hulit, ja tota noin, niin mä oon sitä peluttanut molemmissa pelipaikoilla. Käminen se on näkyvämpi ehdottomasti, totta kai kun se on siinä niinku enemmän hyökkävässä roolissa, se on niinku niin huikea ylöspäin. Mut sit taas CM se on niinku niin all around beasti, et vaikea sanoa kumpana se on parempi. Kärjessä ja CDM-näkin toimii, ja varmaan menis topparinakin oikeesti tyyliin, mutta ehkä kuitenkin lähtis ihan ekana kokeilemaan. Mut joo, peli oli aika tiukka, 2-2 tilanne tässä vaiheessa. Toi meneekin sitten johtoon, elikkä Paul Pogba heittää Lowdrivenit verkon perukoille tosissaankin, ja mitä sitten seuraavaksi, toi menee kahden maalin johto, tai ottaa kahden maalin haltuus, eli tästä Kevin De Bruyne iskee Lowdrivenit, anna liikaa tilaa, ja kaverit pääsee myös käyttämään hyödyksiä viimeistelee varmasti. Sitten mä tein vissi jotain vaihtojakin, ja tota noin, niin koitan tehdä comebackia, ja kavennus tuleekin tässä, eli Atspi kuljettaa, pelaa Hulitille, Hulit sieltä Roisille, Roisin kautta Rolleelle, Rolle etsii tilaa, löytää tilaa, vetää, siitä Roisille tulee pallo ja Rois sitten viimeistelee. Vähän tuli turrakin pallo Roisille, mutta hei, en valita. Viimeisellä oli kuitenkin hyvä Roisilta joka tapauksessa, mutta sitten taas toi tekee maali, niin kuin lopeta äijä. Mä just kavesin 4-3 ja sitten suora aloitus, että mun niin kuin puolustamispelissä olisi ollut petrattavaa tässä reilusti. Nimittäin Luis Suores iskee tota siitä. Finesset verkon perukalla, noi finesset vaan tietyissä paikoissa on vaan todella OP:ita. Ja lisääkö tulee? No ei, vaan mä riistan pallon Atspilla. Atspi oli kyllä kova RP tässä draftissa. Ja tästä tulee jälleen kerran kavennusmaali. Eli sieltä löydetään tota noin, niin toi, kukas tää nyt on? Müller, Omega Müller, Thomas Müller löytää tilaa. Ja viimeistelee myöskin Müllermäisen varmasti 4-5 tilanteeksi siis. Mut sit herra jestas taas kerran toi tulee. Niinku puolustuspeli. Se ei ollut mulla niinku hyökkäyspelin tasolla. Mä tein kyllä maaleja paljon, mutta päästin myöskin. Eli Messi iski 6-4. Ja tota noin, niin sieltä sitten toi tulee jälleen kerran päälle. Kuitenkin pääsen siitä väliin syöttöön jälleen kerran vastaikaskankin kokoontuu. Sieltä tekee tota noin, Eden Hazard tässä vaiheessa hyvää liikettä. Pääsee pistämään Lowdrivenin verkon perukoille 5-6. Miten tässä oikein käy? No, vastaushan on, että mä häviän tämän. Eli joo, meillä on 191 food drafti, mutta mä häviän jo tokalla kierroksella. Se on pettymys totta kai. Voitin tätä ennen pari draftia putkeen, ne meni paljon paremmin, mutta sitten tänään ei tullut sitä mitään ideaalia tulosta, että ei aina suju, ja tää oli niitä drafteja, kun mä tein hyvän draftin, mutta en pelannut kovinkaan hyvin, että totta kai se on pettymys, että ekas pelissä hyvä comeback, tokas pelissäkin yritin monta kertaa sitä, mutta puolustin vaan liian huonosti, ja sitten loppujen lopuksi 6-5 häviö, ei selitettävää. Tiukka matsi toi oli, mutta ansaitsin kuitenkin häviöni loppujen lopuksi. Lähetän avaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jos sellainen foodraft sitten tällä kertaa. Pelit meni miten ne meni. Että tää näyttää hienolta draftilta kyllä, mutta ei sit valitettavasti vaan tullut sitä ideaalia tulosta. Mutta hei, toivottavasti seuraavan draftin tulee myös joku Bundesliga-totsi, mutta se on niinku oikein mysteeri. Että miten mä en ole vieläkään saanut yhtään Bundesliga-totsia draftissa. Tässäkin oli niinku kyllä Roisia ja Müllerin, josta on totsit. Ja näin, mutta ei ole tullut yhtään punnisiko tosiaan, mutta hei, ehkä ensi draftissa, ehkä ei. Kuitenkin tästä kleimataan palkit, ja me saadaan täältä näin lagiset palkinnot, hip hip hurraa.
Ja mulla on todellisesti semisti päkkejä, joten musta tuntuu, että mä en osaa aivasta varoa, niin mitä mä saan jäätä palkinnoksi. Todennäköisin on tyyliin, mitä nyt yleensä tokan kierroksen tippumista saa. Joku tyyli premium gold packia jotain. Se vähän riippuu, sitä on muutama eri variaatio, mutta katsotaan nyt, kunhan näitä tästä suostuisi vaan avautumaan. Eli jos tuli 3 kultaista pakettia, mä olin, että tuossa on pari gold packia, yksi premium gold packi, se on se aika yleinen. Yleinen kuitenkin tokan kierroksen tippumispalkinto, joo, avataan ne ainakin, mä en nyt osaa sata varma, siis niinku noi lagiset palkinnot on ongelma, mut sen kanssa pitää vaan elää, eli tästä aikana cold pack numero uno, en näistä odota mitään, mutta jos joku totsi tai taulutes tulisi, niin olisi se hyvä setti, ja täältä tulee reokultapelaaja, joo, kuka se sitten on, vastaus on Julien. No hei, hyvä SPC-kama, kun tekee taas noita upgrade-paketteja. Jos tulee yhtä hyvä tuli kuin viimeksi upgrade-paketeista, niin hei, ei auta valittaa. Ja kaikki tuosta klubiin noin, ja sitten vaan toisen codepackin kimppuun. Otetaan se tuosta vaikka leukapaketilla sitten. Leukapaketti, joka ei ikinä tuo mitään tuuria, mutta kenties pienessä paketissa tuokin tuuria. Ja ei sitten ollenkaan, eli täältä ei tuo sitä yhtä reekulta pelaajaa. No ei se mitään, mutta sitten se iso ja muhkea premium codepack, se on vielä vuorossa. Sekataan tuo Ramirez nopea vielä tosta noin, koska hopee veska. Kenties myy Griezmannin SPCn takia, ei nyt mitään hirmuisia summia, mutta 1950 coinsia on tossa, okei, onks vielä halvempaa, 700 coinsia, mä listaan omani 600, kuitenkin duplicate, niin parempi se on tosta vaan niinku suoraan myydä pois, eikä jättää transfer listalle, ja sit siihen premium codepackiin, siihen spesiaalin premium codepackiin, ja kun tää on niin spessu paketti, otetaan myöskin toinen ohjan avuksi, eli tuplaohjan paketti lähtee tästä näin. Ja onko siellä kenties tauluja? Katsotaan, viimeksi tuli walkout draftista. Mitä tulee tällä kertaa? Come on, EA. Ei tauluja, okei. Okay. No ei ole mikään yllätyskään. Reo kultapalaisesta tulee ainakin yksi kappale. Katsotaan, kuka se on. Musa, oi. Vanha FIFA-legenda. FIFA 17, tai no se ei ole niin vanha FIFA-legenda, se on FIFA 17 nimenomaan niin kuin se juttu. Onhan se aiemmiskin FIFA ollut niin kuin nopea ja tälleen, mutta FIFA 17 on niin kuin oikein tavallaan niin kuin se musa-ilmiö räjähti, että niin kuin kaikki tyyliin pelottiin sitä varsinkin alussa, ja se oli aika relevantti pelaaja ihan niin kuin loppupuolella. Siitähän tuli toi Footmas-korttikin, eikö tullut, ja näin. Pain ei nyt ihan hirveästi myy. Pistetään se klubiin oikeastaan ennemmin. Joo. 4-6 peissejä, musta tuntuu, että tää myy vähän enemmän. Joo, koska yleensä tällaiset niin kuin, vähän korkean periaatteet niin kuin non-repelaat myy silleen yli tonne. Joten mä otan tosta massit talteen, ja miten sitten Wagner Love? Sillä oli aikoinaan kyllä siistit hiukset. Kerro kommentissa, jos muistat Wagner Lavin ne siniset hiukset, sellaiset niinku, en mä muista kyllä mä muistan, että ne oli, mä en osaa vaan niinku kuvailista kovinkaan hyvin, mutta joo. Noin kuitenkin klubiin tosta ja näin, ja tää jakso oli tässä, 191 food drafti saatiin, mutta valitettavasti vaan niinku se onkin tossa aikaisemmin jo, niin gameplay ei ollut niinku kovinkaan laadukasta. Mut seuraavaan draftiin koitetaan metsästä taas Bundesliga-totsia. Ekaa kertaa kenties niitä jopa tulee. Toivotaan ainakin parasta. Joka tapauksessa päätetään tää video tähän, että jos tikkasit, kai myöskin tykkäsit. Tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Ja tässä vieressä koko Foodraft-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa alhaalta. Se ois moro!